Joutuu torjumaan tässä tilanteessa maalivahti Hokkanen. Ja nyt sitten menettää pallon Laakson pahassa paikassa. Kova vastahyökkäys tästä. Sinisalo laukoo maaliin. Näin tästä. Heina Sinisalo vie tässä PU62 johto. Kolme syöttöpistettä. Nyt pääsee ohittamaan tässä oman pelaajan Laakson. Ja Laakson hakee laukasta. Se on hyvä laukaus. Ja se menee maaliin. Näin tästä yhteen yhteen tasoittaa kapteenille Laakson. Hän kurittaa siellä maalivahti. Sitten tästä pallo pitää laitaan. Murtonen pyrkii hieman jalkaa vapaaksi, sen saa myöskin itselleen ja kova laukaus lähtee sieltä. Näin tässä vielä Murtonen tämän pelin kahteen nyt. Mutta se aika pitää käyttää tehokkaasti. Lehtonen Saukille hyvä tilanne siihen ja Lehtonen paikassa. Lehtonen laukoo kovaan maaliin. Kahteen kahteen tärkeä maali FCK:lle. Lehtonen tasoittaa kahteen kahteen. Tuo laukaus ei jätä mitään varaa. Lupa annettu. Lehtonen vie Halikon johtoon, 3-2, Lauri Lehtonen, kaunin toinen maali, 3-2, jääkö johtaa, 10 metrin se laukaa.